Kerrankin me ollaan ajoissa kuvaamassa uudesta eventistä videoa. Tänään tosiaan on alkanut, tai eilen illalla on alkanut Fire and Ice-tyypin eventti. Ja me ollaan nyt täällä sitten nappailemassa Pokemoneja. Ja te tiedätte, että mä tarvin tuota Cyndaquiliin, niin sen takia tää nyt on sitten hyvä eventti kerrankin mulle. Mulla onkin tässä jo ensimmäinen Cyndaquili ja täytyy toivoa, että me saatais tää nyt sitten napattua tästä näin. Ja pakko heittää suoria palloja, kun tuolla peukalolla ei oikein muuta osata heittää. Ja sehän tulee sieltä tulos ja ehkä mä en ota riskiä nyt, että se puffaa, koska mä haluan nää kolmekin kändiä, mitä tästä saa, koska mä en tiedä sitten, että kuinka paljon mä kerkeen tämän eventin aikana kuitenkaan pelailee, että katsotaan nyt. Toivottavasti saatais ainakin pari videoa tästä näin, koska nyt päästään niin nopeasti kuvailemaan heti ensimmäistä videoa. Ja me saatiin ensimmäinen Cyndaquili ja katsotaan paljon mulla on kändejä, paljon mun pitää saada sitten tämän eventin aikana. Mulla on 43, eli 57 pitää vähintään saada, että mä saan Evolvin sitten. Lähdetään kattoo, monta kändiä saadaan. Ollaan näköjään saatu uusi Pokestoppi tänne Hyvinkäälle. Mitä hemmettiä? En oo tätä nähnyt, mutta en oo kyllä vähän aikaa kerännyt pelaileekaan tässä Hyvinkäälle, että toi on ainakin uusi. Ei oikein tiedä, että missä asennossa sitä kameraa pitäisi, mutta ensimmäinen 2 kilsan muna pitkästä aikaa. Viimeksi Kreetalla availtu videoit ja mun loppu kaikki munat siellä. 2 kilsan munasta crappi, ei hyvä. Vielä tulee ainakin yksi. Toivottavasti tästä tulee joku hyvä. Katsotaan mikä sieltä tulee. Oho! No ei toka mikään kauhean hyvä ja Dragonair saa yhden candy pitkästä aikaa. Me ollaan tosiaan Cyndaquiliin menossa hakea täältä. Siinä on ensimmäinen, täytyy toivoa, että tässä olisi toinen. Kävin tässä aamulle pyörähtää ja tässä oli ainakin silloin 2 vai 3 Cyndaquiliä, että äkkiä me nää kändit tästä napataan, jos näitä Pokemoneja tulee näin paljon. Ja tää on vielä 33 CP, että kyllähän me nyt tää napataan tosta punaisella pallolla, jos ei vaan viskota miten sattuu. Helppo, helppo. Tää tulee kuitenkin ulos. Ihan varmasti tulee ulos. Kato, pysy se 6 kändiä. Meillä olisi tässä jälleen kerran Cyndaquili napattavana ja nyt en kyllä uskalla käyttää tuplakändi Mariaa, koska mä haluan nää kaikki kändit, mitä mä pystyn nyt saamaan. Sitten aletaan sen jälkeen ottaa tuplakändeillä, kun ollaan saatu 100 kändiä, koska mä en halua riskeeraa yhtään kändiä nyt. Mulla on jo muutama Cyndaquili nimittäin puffannut tässä näin, kun mä oon yrittänyt, että nyt ei enää yhtään riskaa beliä. Ei oikein se toinen kamera ollut ihan paras tähän hommaan, niin vaihdetaan nyt kameraa ja tullaan toisena päivänä sitten pelaille. Että mä oon loppu eilen aika nopeasti akkukin, kun mä oon kuvaillut sille kameraa niin paljon. Ja mä oon nyt tässä kirkolla ja tässä on Cyndaquili. Se yksi kerkes hävii. Ei hitto, kun mä tää GoProonkaan jouduin taas renaa tässä näin, niin tässä oli 3 näitä. Mä otin yhden ja me saadaan vielä yksi, mutta olisin mä ottanut se yhden ylimääräisenkin vielä siitä. Ja tää koitetaan ottaa nyt sitten tupla kändeillä ja näette, että mulla on aika vähän palloa, että mun pitäisi lähteä tähän nyt vaan pelkästään kävelee hetkeksi aikaa ja keräilee pokestoppeja ja nappailee palloja. Mä toivon, että tää nyt ei puffaa tästä sitten. No 4 pallosta tullut ulos, että olisikohan tää nyt sitten jo, missä se pysyisi, jos se vaan osuisi siihen. No 5 pallosta nyt tullut ulos, että jos tähän nyt pysyisi, tässä me heitettiin vadelmamarjaa, että jos se nyt ihan oikeasti sitten pysyisi jo. Mitä? 6 pallosta tulos ja sit se puffaa, ihan oikeasti. Trollas vaan muut pallot. Just vähän aika sitten laitoin Lakiekin Incensen käyttöön ja lähdetään katsoa, että mitä tulee munista, mutta eritoten se, että paljon tulee expaa, koska mulla ei ole mitään haju, että moninkertaisesti näistä saa expaa. Ja 2 kilsanen Goldiin, ei hyvä catchi, mutta expat pitää nyt katsoa. No niin, ei me nähdä sitä vielä, koska me avataan vielä yksi muna. Avataan tää tästä ja katsotaan paljon tulee expaa. Täytyy toivoa, että tulisi hyvät expat, niin näitä kannattaa sitten avaa. Sieltä tuli Togepi, ihan ok catchi. Toi toinen oli aika paljon huonompi. Ja nyt ne expat. 4100. Ja sieltä tuli ton verran. Tosta saa normaalisti 500. Ja moi tuu Lakiekki. Joten 2 000 per. Saanko sit nelinkertaiset noista munista vai? Mutta mulla oli ideana tähän, että mä laitan tähän luret ja vähän kätsäilen tässä sitten Pokemoneen.
Nyt alkaa olemaan luretukset luretettu ja mulle tulee tässä 3-5 kilsan munaa ja mä lähden jatkaa matkaa. Näitte jo ehkä tuossa edellä, että mitä me sitten saatiin tästä, kun oltiin lurettamassa. Eli ei mitään kauhean hyvää eikä erikoista. Ja sieltä tulee seuraavat munat ja tuolla näköjään Cyndaquil, mikä meidän pitää käydä nappaamassa ennen kuin me lähdetään jatkaa matkaa. Raihorni, ihan ok. Me tarvitaan kuitenkin noita candy power-uppailuihin muihin. Ehkä saadaan Evolvikin sitten joskus taas, mutta en viitin nyt tuhlaa noita, kun mä haluan power-uppailla muutamaa mun raido, niin aha, sieltä tuli toinen Raihorni vielä. Okei. Ja Cyndaquil olisi tuossa. Otetaan siitä nyt toi Cyndaquil sitten. Ja täytyy toivoa, että tää ei olisi mikään trolli, koska mulla ei kauheasti näitä palloja vieläkään oo. Ui hitto. 530 cp, tää tulee olemaan trolli. Great heitto, mutta suora heitto. Pysyisikö se tossa? On niin kiva, oh kiva. Jes, se pysy. Aivan loistavaa, lähdetään jatkaa matkaa nyt. Mä lähden tosiaan keräilemaan palloja ja metsästetään lisää noita Cyndaquil, ei enää paljon puutu. Sain muuten joku 16 400 expaa kuin 3 munaa ja toi Cyndaquil tosta noin, mitä hemmettiin. 15 tonnia tuli niistä munista. Jälleen kerran olisi meille yksi Cyndaquil tulossa ja lähteekö se sieltä heti great heittoon. Vähän yli 100 cp, yritetään tuplakändit ottaa tästä ja lähdetään katsoa, että tuleeko sieltä ja sehän tulee ulos sieltä niin kuin tuttuun tyyliin voitte kuvitella. Tuplakändi marjat kyllä hupenee tätä vauhtia aika hyvin. Jos ei se nyt tulisi sulla 100 cp, hei. 100 cp. Ei tää voi olla näin trolli. Mulla on nyt kändit evolvausta varten, joten sen takia mä yritän nyt ottaa tuplakändit. Ja nyt me suutastiin sitten toi sininen pallo tonne vaan suitsait sukkelaa ilman mitään mukinoita. Ja sehän ei osunut siihen ja tuo pallo on. Ja olisiko tää se pallo, mikä myös pitää sen siellä. Ei ole. Trollaava Cyndaquil. Vähän yli 100 cp. Kikka kolmosta, että puhelin ja GoPro on samassa kädessä, että onnistutaan me saamaan se. Mitä? Ei voi olla totta. Monessa Cyndaquil toi mikä puffaa mut, kun mä oon yrittänyt ottaa noit. Ei. Kattokaa ihmiset, mikä on sightings se Snarbaissa. Charizard, tää on pakko saada. Missä se on? Mä otin tästä topin, mut sitä ei tullu. Okei. Se on siellä. Sitä ei äsken näkynyt, mut nyt se näkyy ja tää on pakko nappaa. Ihan ok CP. Jos tää olisi hyvä IV-nen, niin se ehkä olisi parempi vielä. Älä mitään semmosta sille anna. Mulla on toi edipullo tossa kainalossa, niin tää on ehkä vähän vaikea. Yhdellä kädellä vielä, ei tää tuu onnistu. Nyt pitää ihan kaikkia kikkoja koittaa ja tässä on nyt tällainen hullu kikka, että mulla on puhelin ja GoPro samassa kädessä ja vielä edipullo kainalossa. Ehkä olisi vaan kannattanut tehdä jotain ja se pysy siellä. Ensimmäinen hyvä kät sitä niiventi aikana, jos tuolla olisi vielä ok hyvät IV:t, koska mulla ei kauhean hyvää Charizardia oo. Pakko kattoo, paljon on. Huonot IV:t. Tykää se yleensä on, että jos saat jonkun harvinaisen herkun, niin silleen kauhean hyvät IV:t ole. Piti tulla tähän ulos vielä hetkeksi aikaa kävelee yksi muna auki ja ajattelin sitten laittaa vielä insenset lakiekit ja yhden lureen sitten tähän Pokestopille ja tässä vähän aikaa kätsäillään vielä Pokemoneen ja täytyy toivoa, että sieltä kahden kilsan egistä tulisi nyt jotain kivaa. Voitais ottaa parit pikaset poveruppailut tähänkin videoon sitten ja ihan eka, mitä poveruppataan, niin on tää Alakazam ja saadaanko me yksi vai kaksi poveruppia. Toivottavasti saatais kaksi, mutta vähän vaikuttaa siltä, että saadaan joo. Kolmaskin olisi ollut kiva, mutta sitä me ei kyllä ikävä kyllä saada. Näköjään saadaan ja kattokaa paljon tää vaatii candyä tää yksi poveruppi. Me saadaan tästä yli 2600. Hei kärpänen, me pois mun linssin päältä. Siitä tuli 2619 ja sitten mulla olisi täällä vielä muutamat mitä mä haluan, mutta otetaan täältä vähän tämmösiä miadompia. Sitten Ursaringia mä haluan poveruppaa ja sit on yksi muukin mitä mä haluan poveruppaa, mutta voi olla että Stardust taas loppuu jälleen kerran kesken. Poveruppataan tätä niin kauan kuin pystytään. Fail. Ja jos päästäis 2300, mikä olisi hyvä, mutta ei todellakaan päästä. Miksi tää antaa noin vähän CP-uppia, kun sä uppaat sitä. Täällä päästiin vaan 2263 ja
täällä on huonot IV:t, niin ehkä se on sitten yksi syy. Ja Stardusti näköjään loppu taas kesken. Mun pitää vissiin jokainen Pokemoni napata sitten täältä, että mitä tähän mun lureen tulee. Ja pettymysten pettymys on siellä taas. Näköjään se 2 kilsan munakin sieltä aukeaa vihdosta viimein. Täytyy toivoa, että tää nyt olisi sitten jo vähän jotain parempaa kuin noin kaikki muut, mutta ei näillä oikeastaan enää ole mitään väliä, mitä täältä tulee, kun täältä ei kauheasti voi tulla semmoista, mitä mä haluisin. Expan kannalta näitä nyt sitten availlaan enää melkein, että kyllä sieltä voi jotain tulla semmoista, että saadaan sitten tarpeellisia kändejä, mutta ei oikeastaan mitään uusia Pokemoneja voi vissiin noista munista enää mulle tulla. Nyt oli kyllä niin huono Incense ja Lure, että ei mitään rajaa. Yksi Cyndaquil, mitä me tarttettiin, eikä eventin aikaisia Pokemoneja tullut oikein mitään. Et ihan surkeit tuli Murkrout ja joku Rattata ja Siili ja semmoista. Kaikkea semmoista, mille ei tee yhtään mitään. Ja mä ajattelin, että tää video voisi olla tällä kertaa tässä, että mä säästelen noita Evolvei sitten vielä yhteen videoon, minkä mä tuun tekemään tästä eventistä. Se tulee olemaan sitten yksi osa 50K-spesiaali, eli me ollaan sitten jossain muualla pelaamassa kuin täällä Hyvinkään. Mutta me nähdään seuraavan videon merkeissä. Se on moro!